Sieltä tulee sitten kuppi meitä päin. Ei oo mitään. Ei mitään jakoa taas. Ei mitään jakoa. Kato! Laitetaan tää mun yperpommi sinne. Lähteekös? Tämä. Noin. Jos nyt ei, niin ei sitten vittu millään. Se lähtee koo paskaa liikaa. En usko. Vittu, miksi tää pistää sitä väärinpäin tonne? Mä pistin sen väärinpäin sinne. No niin. Kato näin. Saatana on mehumahti tulessa. No mitä vittua tää nyt se on? Oi me kauemmaksi Ei jättänyt. kyrpä. Meitsi hoitaa tää homma. Saatana, no Ei niin. mauta meitä. Tällainen oli jäljellä. Perkkä märkä piaru saatana. Noniin. Ihan paskoja oli. Noniin. Koska mehumahti ilmi liekeissä on se. Pitäis nostaa tää ylös tai alas? Ei. Ei se happea. Ai se lievä sytytysneste, mistäköhän johtuu? Tästä se lähtee lai. Lissi. Ihan paska. Mitäs vitulla tää zoomas tosta noin? Me ei oo pakko zoomata. Noniin, voi vittu! No niin, se on joulu nyt vaikka uusi vuosi. Kato, meillä on vielä pieni pieru tässä järjellä. Oho. Voi saile. Saatana, siellä varmaan 60 tunterkin. Älä nyt! Lisää putkeja pesää, sanoo juutalainen. Joo, sitten täkin. Ei. Sä on joku saatana liito-orava. Ei lähde. Yritetään kyllä kovasti, mutta ei lähde. Jumalauta, jos ei saata.